No niin, ja se olisi taas makkaratestiä. Eli tällä kertaa testissä olisi sitten tämä JJ's kuumajalapenos lirba. Eli tämä mainostellaan JJ's barbecue Mexican hotti. Laadun liha makkara. Lihaa 85%. Ja tosiaan kuumajalapeno saas nähdä. Tässä on muuten sitten taas nämä ainesosat ja muut ja ravintosisältö. Tuollaisella tavaralla mennään tällä kertaa. Mitenpä saas nähdä. Se toinen ainakin oli hyvä. Ja tämä on tosiaan, sai ihan nätisti väriä tuossa paistellessa. Ja naudan lihaa. Saas nähdä, onko tämäkin kuinka erilainen. Mut juu, eiköhän oteta ja mennä testiin. Tämä on kyllä aika lämmintä, mutta ei nyt yritä anneta se hirveästi häiritä. Hyvin lihaisa chiliä heti täältä löytyy. No, mausteinen kyllä. Aika paljon mausteinen. Mutta tuota, vähitellen tuolta hiipii kyllä tätä lämmitystä, hieman enemmänkin. Ei polttava, mutta tässä nyt on ihan mielenkiintoisen reippaasti kuitenkin tuota lämmitystä sellaisena, joka hiipii tuolta. Hyvin jämäkkä lihaisa massa, hyvä massa. Tulee hieman jotain makeutta jostain. Massa saisi ehkä hitusen karkeampi vielä olla, mutta hyvin lihaisa, jämäkkä massa. Hyvä massa. Sellainen tasava, tasainen pieni lämmitys tuolla on koko ajan. Joo. Aika mielenkiintoinen. Mutta sitten sinapin kerroja auran tulista tälläkin kertaa. Saas nähdä. Tämä ei kyllä mun mielestä välttämättä ollenkaan kaipaa sinappia. Tämä on sellainen fiilistelymakkara. Sinappi veto lämmityksen kokonaan lähes. Eli peittää aika hyvin. Peittää kyllä makujakin vähän ehkä liikaa. Täytyy sanoa, että tämä on ihan mukavasti onnistunut makkara myöskin. Se ei edes barbecuelta. Tässäkin on kuori hieman paksuhko, mutta se nyt ei hirveämmin haittaa. Se sai tosiaan hyvin väriä ja raprakoitui siitä. Tässä paketti sitten kertookaan. Lihapitos oli se 85%, ja se on naudanliha ja sianliha 43 molempia, eli sitähän tulee 86, mutta ehkä tässä on ollut 42,5 molempia ja pyöristetty sitten pakettiin syystä tai toisesta. No, eli täällä on paprika, sipuli, guajillo chili, savustettu paprika. Joo, varmaan. Olisiko se tuo guajillo chili, mikä täältä tulee? Pippuri tästä kyllä tulee. Mielenkiintoinen makkara. Tässä on sellainen mukavan tasainen tuo lämmitys tuolla suussa. Se ei ole mitenkään hirveän polttava, mutta hyvin sellainen tasainen, ja se tuntuu kattavan kyllä ainakin meikäläisen tapauksessa niin pääosan kielestä ja tuolla enemmän sitten tuolla takaosassa suuta tuntuu. Ja tuota. Mitäs tässä sitten, no rasvat ja muut, no sitä ei tätä kyllä hirveästi valu ainakaan. Jotenka siltä osin tämä on erilainen siihen juustoversioon.
Rasvaa 22. Se on kyllä hyvin täällä massan seassa sitten. Hiilareita 3,9. Mistähän pirusta se tulee? Hetkinen. Onkos tuolla? Olisiko tässä sitten noita paprikkaa ja muuta niin paljon? Jostain tulee se lievä makeus, mutta dextroosi. Kaipa se sieltä sitten tulee. Joo, sellainen pieni makeus, mutta sen mä ymmärrän. Tässä on tosiaan lämmitystä, niin sitä on ehkä haluttu hieman taittaa sillä, kun tässä ei juustoakaan ole. Hetkinen, missä me oltiin menossa? Hiilareita 3,9, proteiinia 12,8, eli proteiinimäärä tippui heti, kun ei ollut isoa kasaa juustoa seassa. Sitten oli vielä suola, 2 grammaa. Kuori sijaansuolta tässäkin. Ja onko tässä sama valmistaja? Valmistaja Fodelia Retail Oy ja valmistuttaja JJ's Barbecue Oy Salo. Joten kyllähän tässä sama valmistaja taas on. Ja mitäs muuta tästä nyt voisi oikein tuoda? Niin, kalorit. 270 kilokaloria 100 grammassa. Ja paketti oli tosiaan 360 grammaa ja 3 makkaria 120 grammaa makkaria, jotenka siltä osin täytyy sanoa, että oikein mukavaa, että on kerrankin reippaamman kokoisia makkaroita. Eli tässä tulee silloin kaloreita tuo 270 plus 54, niin noin 324 kilokaloria per makkara. Paketin hinta oli 6 euroa sittarissa ja se on aika reipas. Mutta juu, nämä ei kyllä ole tarkoitettu massakulutusmakkaraksi välttämättä, kun pari euroa kipalle. Nämä on enemmänkin tällaisia fiilistelymakkaroita. Eli tosiaan lautaselle useaa sorttia ja siitä maistelemaan hieman eroja. Mitäs muuta tästä voisi sanoa? Tosiaan, kuori oli mukava. Massa oikein mukava. Lämmityskin on kivaa. Jotain tämä ehkä kaipaisin, mutta vaikka nyt sano yhtäkkiä, että mitä. Tämä on ehkä paras tälle kesälle melkein toistaiseksi. Hyvin mielenkiintoinen ja hieman erilainen tosiaan tuo naudanliha. Vuoksi tämä on hyvin jämäkkä lihaisa massa. Ja tosiaan tällainen hyvin simppeli. Ainakin meikäläiselle tämä saa kyllä peukut. Mä sanon, että tälle kyllä annan, tähän mä tällä annan, 4/5. Hyvä, hyvin mielenkiintoinen makkara. Nyt tämä tukeutuu tosiaan aika pitkälti siihen, että tässä on mukava lämmitys, mukava massa, ihan ok kuori. Täytyy sanoa, että aika sellainen suhteellisen tasapainoinen. Ainakin omaan suuhun, mutta jollekin tämä polte saattaa olla vähän ehkä liikaa. Tässä se jalapeino jää jotenkin tuonne taustalle kyllä. Joten nimen se oli ehkä vähän turha lisäys. Mutta ehkä se on tuttu sana ihmisille, niin siksi laitettu. Juu, suosittelen nappaamaan testiä. Tosiaan tällainen mielenkiintoinen paketti. Sellainen kesti tänään. Ei muuta kuin hyvät lauantai-illat kaikille.